Nyt on viides päivä lokakuuta 2020 maanantai aamu, kello on 6, vähän vajaa 6 aamulla ja kohta lähdetään, mä lähden miehen kanssa sairaalaan ja mulle on keisarin leikkaus varattu ja huhkun jännittää. Mua helpottaa oikeasti tässä niin kuin synnytysasiassa se, että mä saan keisarileikkauksen. Onneksi. Siis se on sovittu mulle etukäteen ja se ei niin kuin siinä hirveän paljon tarttettu edes niin kuin puhua siitä asiasta. Että lääkärit ihan päätti aika nopea, ei tarttunut silleen sitä vääntää. 4. lokakuuta 2020 sunnuntai-ilta ja olen täällä Tukholmassa meidän Paulin ja mun kodissa, ja mä pakkaan tällä hetkellä tavaroita mun sairaalakassiin. Mulle tehdään keisarileikkaus, sovittu sektio, aamulla 10:00, ja mä pakkaan mukaan useamman tutin, koska jos yksi tuti häviää tai sillä käy jotain, niin ainakin useampi mukana. Ja sitten tällaista jotain musiikkia, mä ajattelen, että se voi vähän rauhoittaa vauvaa. Elskling, tällaisia pari asua. Mä ajattelin, että mä valitsen näistä vaan muutaman. Eihän nyt asuja tarvitse kuin ihan tää 2. Niin mä laitan siihen alle, sen asun alle jonkun semmosen pienen paidan tai tämmösen. Ja sitten päälle tämmösen, tää on todella laadukas Tartine and Chocolate, tämmönen merkki, missä on mä laitan lämpimän pipon päähän ja sitten haalarin sen päälle. Tää on mun suosikki, tämä Baby Alice asu. Mä kävin lämpimässä kylvyssä, kuumassa porekylvyssä ja lämpimässä suihkussa. Ja mun mies kokkailee tuossa takana ruokaa, koska tässä on sillä tavalla, että ennen 12 pitää syödä. Että ennen 12 jälkeen saa enää syödä mitään, eikä maitoa tai eikä mitään muuta kuin ehkä vettä ja mehua. Joo, niin mulla on näin pyörää suuri maha ja me ollaan tosi innoissaan. Tai ihan on yhdessä synnytyssairaalan lapsen isän kanssa ja hän tulee mua tukea ja on siellä kanssa. Jos mä synnyttäisin normaalisti, niin ihan ehdottomasti epiduraalipuudutus, mutta nyt tässä tapauksessa, mun tapauksessa, niin onneksi saan keisarileikkauksen ja mun äiti on kanssa 4 lasta saanut keisarileikkauksella. Se on semmoinen mulle niin kuin kuulostaa paljon turvallisemmalta. Täällä Tukholmassa 5. päivä lokakuuta maanantai ja nyt lähdetään sairaalaan ja noin 4 tunnin päästä alkaa leikkaus. Päivä lokakuuta tiistai-aamu ja mä oon täällä Tukholman alueella olevassa sairaalassa synnytysosastolla. Nyt on siis toinen päivä keisarileikkauksesta eli sektiosta ja otettiin katetri tänään pois. Tää koko vatsan alue on niin kuin äärettömän kipeä ja erittäin vaikea nousta. Mä en pystykään yhtään kääntymään mihinkään suuntaan ja sit jos nousee sängystä pidetään todella hitaasti. Tää puol on varmaan maailman paras isä ja maailman paras mies. No, hän pitää tosi hyvää huolta meidän tyttärestä. Mä oon pyrkinyt siihen, mä haluan sen rintaruokkiin heti alusta. Mutta tätä mä myöskään ihan tiennyt niin tarkkaan, että sektiossa niin maito ei lähe heti kulkee niin kuin normaalissa synnytyksessä. Että siinä menee muutamia päiviä. Ja sitten tässä on yksi syy, miksi mä oon sairaalassa usean päivän, niin mun kannattaa verensokereita. Koska on ollut koholeja, niin niitä vahditaan ja vauvaltoittu kanssa pari kertaa verensokerit, jotka on normaali tonne kunnossa. Hän terve tyttö. Mutta tässä lapsen isä niin vaihtaa vaippaa. Hän hoitaa koko ajan ihan mielettömän upeasti vauvaa, kun mulla on vatsa-alue niin kipeä leikkaussektion jälkeen, niin tämä on tosi hienoa. Saa rakkaa tällaista apua.
vaipat vaihdetaan siellä ja sitten hän auttaa myös muutenkin todella paljon. Mutta tällaiset aamun tunnelmat täältä Tukholman synnytyssairaalasta. Tosi onnellinen siunattu ja kiitollinen olo.